Terve kaikki kuuntelijat ja katsojat. Tervetuloa Futukästiin. Mun nimi on Iisa Krautio ja mä oon teidän juontaja. Muistakaa tilata kanava, muistakaa arvostella, muistakaa kommentoida, muistakaa ö, tykätä meistä. Myös seurata meitä Instagramissa, jos olette siellä. Sitä on aina kiva seurata sitä numeron kasvua. Alright. Sen pidemmittä puhetta mennään jaksoon. Meillä on tänään vieraana vakuutusyhtiön Varman toimitusjohtaja Risto Murto. Tervetuloa Futukästiin. Kiitos. Mä oon ensimmäistä kertaa nähnyt sut vuonna 2015 Helsingin yliopiston taloustieteen kurssilla vieras luennoitsemassa silloin, kun Suomessa oli eurokriisi käynnissä. Ihan täysiä ja puhuit siitä, että Suomella ei mene kauhean hyvin, koska ei mennyt kauhean hyvin kuulemma silloin. Ja jos mä en ihan väärin muista, tämä saattaa nyt olla fake news, mutta muistaakseni olit ainakin lauseella maininnut jopa tästä aiheesta silloin siinä luennossa. Meillä on ihan väärässä. Kyllä mä on Helsingin yliopistossa puhunut sitä viime vuosina, silloin kun on käynyt puhumassa. Joo. Aihe siis Suomen ja miksei muidenkin länsimaiden tai teollistuneiden maiden demografinen muutos. Joo. Ja, ja perusmotivaatio ja tämmöinen asia, joka minua on kiinnostunut jo pitkään. Ja, ja, ja sitten siihen, että mä halusin kirjoittaa silloin, kun kysyttiin kirjaprojektiin, niin nimenomaan tästä aiheesta. Joo. Tämä on siis äh, iso ilmiö. Ähm, ylipäätään väestökehitys on totta kai ihmis historian aikana, tilastotieteen historian aikana ollut kiinnostava kysymys. Ennenhän se kysymys meni nimenomaan toiseen suuntaan, että mitä tapahtuu, kun meitä on kymmeniä miljardeja tällä planeetalla, riittääkö no. tilaan, mutta ongelma ei ole nykyään enää sen näköinen, ainakaan tällä länsimaissa teollistuneissa maissa. ennen kuin puhutaan niin kuin yksityiskohdista, niin kuinka isoksi kysymykseksi sä maalaisit tämän tai rinnastaisit tämän muihin tämmöisiin suuriin globaaleihin kysymyksiin ja trendeihin, jotka nyt tällä hetkellä on käynnissä. Onko tämä niin kuin, minkä mittaluokan ongelmasta tai kysymyksestä on kyse? Ei määritellä sitä ongelmaksi, mutta niin kuin ilmiönä. Ilmiöksi, niin, niin, on, ehkä niin tuota, on. Mun ehkä se yksi perushypoteesi on, että kyllä tämä vanheneminen ja tämä väestödynamiikan muuttuminen ohjaa tätä yhteiskuntaa ehkä enemmän kuin me mielletäänkään. Mehän ei sinällään ole mikään uuteen, jos puhutaan – meidän väestön vanheneeseen. Se on niin jatkuvasti uutisissa. Mutta mihin kaikkeen se sitten niin kuin vaikuttaa? Miten se vaikuttaa esimerkiksi yksi, – yksi teema on, että miten se vaikuttaa – vaikkapa meidän yhteiskunnan arvoihin tai riskiottohalukkuuteen. Se on aivan erilaista tota, yhteiskunnan ilmapiiriä, jos – suurempi osa ihmisistä, merkittävä osa ihmisistä on esimerkiksi eläkkeellä. Ei ole enää tuota mahdollisuutta reagoida taloudellisiin sokkeihin äh, tuota, versus sitä, että just työelämään tulevat ihmiset dominoivat. Arki Järki sanoo, hmm. että sen yhteiskunnan ilmapiiri on erilainen. Sitä on vaan tutkimuksellisesti sitten vaikea sanoa, että missä kaikkialla ne niin kuin eksaktisti meidän arvoissa ja risiottohalukkuuksissa se näkyy. Kyllä. Mistä on kyse, kun puhutaan tästä ilmiöstä nimeltä demografinen muutos? Käytännössä kaikissa teollisuusmaissa ja lähes kaikkialla maapallossa, niin me, meillä syntyy vähemmän lapsia. Syntyvyys on tullut alas, ja teollisuusmaissa lähtökohtaisesti on tullut niin alas, että väestö ei enää syntyvyyden kautta lisäänny. Kuolleisuus, luonnollinen kuolleisuus on korkeampaa kuin syntyviä lasten määrä. Israel on ehkä poikkeus, mutta kaikissa muissa maissa, jos tuota katsoo, tai maita katsoo, niin tuota väestön kasvu puhuu, perustuu maahanmuuttoon. Ää, kantaväestö vanhenee. Hmm. Israel onkin erittäin mielenkiintoinen esimerkki. Tosi outoa, että se on ainoa teollistunut maa, jossa tämä etenkin juutalaisten, ja nyt puhutaan niin uskonnollisten juutalaisten, mm. syntyvyys on noussut, siis jopa kasvanut viime vuosina. Tähän on johtanut yhteiskunnalliseen poliittiseen muutokseen koko maassa, niin kuin äsken mm. mainitsi, että voi tapahtua myös täällä. Joo. En ole Israelin asiantuntija, mutta siltä se niin kuin, e näyttää. Yksi, e ja Israel on omalla tavallaan poikkeus, mä pikkusen tuota, siinä kirjassa käsittelen sitä, että kannattaa myös sitten varoa, että tämmöiset niin kuin, Laajasti käsiteltynä niin uskontomäärät määrittelisi syntyvyyttä niin kuin deterministisesti. Sekään ei pidä paikkaa. sitä mä, mä en myöskään e, väitä e, tässä. Jo. Joo, y ymmärrän sen, mutta minusta kun teki kirjaa, niin oli niin kuin tavallaan mielenkiintoista nähdä, että kaksi aika konservatiivista yhteiskuntaa ja, ja sitten kuitenkin uskon, oltaen, tuota, ä, erilaisten Iran ja Saudi-Arabia. Sielläkin on kaksi maata, jos joissa syntyvyys on itse asiassa tullut nopeasti alas. Hmm, Niin kyllä, että se ei, ei ole mitään tämmöistä yksinkertaista. Paljon puhutaan siitä, että kuitenkin että demografia on kohtalo, öö, että niinku demogra demografian kehitys itsessään määrittelisi paljon yhteiskunnan muutosta. Mä no uskon siihen, että sillä on vaikutusta. että se Suomi 60-luvulla, 70-luvulla oli eri Suomi kuin 2020-luvulla. Suomi 60-70-luvulla, kun suuret ikäluokat vörivät työelämään, hmm. niin meillä tapahtui jotain, joka, joka, jota kutsutaan niin kuin väestölliseksi tai demografiseksi osi osingoksi. Se suosi kasvua. Silloin oli helppo investoida vaikka hyvinvointiyhteiskuntaa, koska kasvua oli tulossa jo sen takia, että työikäisten määrä oli kasvussa. Nyt kun se on kääntynyt tämä osinko toisipäin, niin eipä näitä investointeja olekaan helppo rahoittaa. Mm. Se, missä muuttaa tätä dynamiikkaa. Mistä tämä syntyvyyden lasku johtuu? Se yksinkertaisin relaatio tai yhteys on, että elintason noustessa syntyvien lasten määrä pienenee. Semmoinen niin relaatio tuntuu toimivan yleismaailmallisesti. Yleis Sitten siihen yhdistyy muitakin asioita. Ja yksi sellainen karkealla tavalla oleva ilmiö on, että meidän nuoruus pitenee. Suom Suomessa nuorisolaki lähtee siitä, että alle 29-vuotiaat ovat nuoria. Hmm meidän elinikä on pidentynyt. Se aika, jolloin me olemme eläkkäällä pois työelässä ja ter kuitenkin terveitä ja vireitä, se on pidentynyt. Mutta toinen asia on ollut myös tuota, että meidän aika, jolla meillä ei ole pitkäkästä parisuhtetta, ää, emme ole tehneet avioliittoa, meillä ei ole vielä lapsia. Tämä voisi kutsua niin nuoruudeksi, niin sekin on itse asiassa pidentynyt. Se, mitä on sitten käytännössä tapahtunut, että biologisesti se aika, jolloin lapsia on helpompi saada, hedelmällisyys on korkeampi, niin se ei ole muuttunut. Hmm. Käytännössä se aika, milloin lapset pitäisi saada, niin se on lyhentynyt. Hmm. Se on vähän paradoksi, koska tuota, meidän elikä on kasvanut, itse aika paljonkin, mun elinaikana noin 10 vuotta. Mutta se aika, jolloin me käytännössä efektiivisesti voidaan saada lapsia, niin se on lyhentynyt. Joka näkyy sitten esimerkiksi sillä, että jos väestöliitto on kysynyt, että mikä on ihanne perekoko, niin se kuitenkin tyypillisin vastaus on kaksi lasta. Mutta erinäisistä syistä johtuen, niin sitä ei itse asiassa saavutettakaan. Se niin on yksi just. elementti tästä yhdistä. Eli, eli, tota, eli edellytykset on muuttuneet ja sen takia myös tosi tosielämän. Esimerkit, tai että sen myös johtaa muutokseen tosielämän esimerkkeissä, että ihmiset oikeasti saa vähemmän lapsia toivomuksistaan huolimatta. Kyllä. Lapsettomienkin määrä on noussut. Ja, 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 ja lapsien saannista on tullut luokkakysymys ja koulutuskysymys. Hmm. Joko on semmoinen, niin kuin, miten sanoisin, aika mielenkiintoinen tuota, ominaisuus tässä niin tasa-arvoisessa hyvinvointivaltiossa. Kun katsotaan tilastoista niin kohtalaisen tuota tuore muutos, että itse asiassa esimerkiksi miehillä se on hyvin, hyvin selkeästi. Mitä parempi koulutus, sitä todennäköisemmin sulla on parisuhde, sitä todennäköisemmin sulla on muksuja. Hmm. Miten tämä selittyy sillä suuremmalla ilmiöllä, että elintason kasvu johtaa ö, syntyvyyden laskuun tai lisääntymisen laskuun? Jos kuitenkin korkean elintason yhteiskunnassa he, joilla on korkeampi elintaso, kuitenkin lisääntyvät enemmän? No siellä on varmaan monia asioita. Ylipäätänsä se, että tietenkin semmoinen iso asia on, että lapset eivät ole ikään kuin historiallisesti katsottuna enää meille sosiaaliturva. Mm. Se on enemmän ikään kuin meidän oma päätös ja me määrittelemme sitä elämämme ikään kuin omista yksilöllisistä lähtökohdista. Tällainen, tällainen aspekti on, mutta tietenkin meillä on mennyt aika kauan siitä, kun se on lapset ovat olleet sosiaali sosiaaliturvaa, että lapsien velvollisuus oli hoitaa vanhempiaan lähtökohtaisesti. Mm. Me olemme olleet jo jokunen vuosikymmen semmoisessa poissumassa hyvinvointivaltiossa, jossa, jossa me oletamme, että itse asiassa meidän van, vanhempia, vanhemmista hoitaa valtio. Erity, me, meidän tyyppisen yhteiskunnan tota, erityispiiri. Niin tämä on vaikuttanut. Sitten jos me ajatellaan niin tätä nyky ihan nykyistä aikaa, niin se on kyllä aika, aika mielenkiintoinen vyhti. Meillähän on eniten lapsia syntynyt lähihistoriassa silloin, kun elintasomme ollut ja epävarmuutemme on ollut suurin. Hmm. Absoluuttisesti katsona, absoluuttisella elintasolla katsottuna, niin mehän voimme paljon paremmin kaikki kuin sotien jälkeen. Mutta silloin me teimme lapsia aivan... Totta, ihan, totta, käytännössä moninkertaisen määrän 110 000 maksimissa. Nyt ollaan 44 000, ja nämä koko ajan alaspäin. Et absoluuttinen niin kuin elintaso ei ikään kuin millään tavalla niin kuin luontaisesti tehdä. Mm. Mä Itse ajattelen sen niin, että se mitä me oletamme hyvän elämän olevan on ensinnäkin muuttunut. Mm. Sitten toinen asia on, että se vyyhti siitä on tietyllä tavalla meidän nuoret. Ja sitten me mennään sinne niin kuin tavallaan lapsettomuuteen, miksi ne ei toteudukaan ne äh, tuota, perheodotukset. Niin silloin me tullaan siihen ison kysymyksiin, että miksi nuoret sukupolvet voivat niin heikosti. Mutta se on ehkä semmoinen niin – Voidaan keskustella siitä, mutta sehän on ikään kuin laaja kysymys. Se on todella laaja kysymys, mm. kyllä. Joo. Ja ä, vielä puhutaan näistä tota, tekijöistä. Niin kuinka isona tekijänä sä pidät 60-luvun, tai milloin 60-luvun seksuaalista vallankumousta ehkä ennen kaikkea ehkäisyä? Koska sitä ei ollut olemassa vielä silloin suurten ikäluokkien aikaan samalla tavalla, ainakaan käsittääkseni. Ehkäisyä on monesta kai ei ollut kuitenkin pitkään. Siitä on yhteiskunta suhtautunut joskus äh, tuota, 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 vihamielisesti, mm. öö, on ollut kieltoja ikään kuin ehkäisyvälineiden my my myynnissä. Mm. Mutta se on selvää, että ehkäisypillerin tulo 60-luvun alussa niin tuota, tarjosi luotettavan ja halvan keinon perhesuunnitteluun. Mm. Ja, ja kun sä katsot tuota, – länsimaisten syntyvyyden kehitystä, niin kyllä kaikkialla lähestulkoon 60-luvulla, kun ehkä superleiri tuli laajan tota, levitykseen, niin samaaikaisesti myös syntyvyydet tuli alas. Joo. Oliko siinä sitten muitakin tekijöitä samanaikaisesti? Todennäköisesti oli, mutta se ajoittuu sille. Ja 60-luvun syntyvyyden laskusta, ei lähtökohtaisesti muusakaan maata. Mulla ei ole mielessä niitä maita, jotka siitä sitten palautuneet. Just. Ja Suomessa on nyt käynyt, että me ollaan niin tasona otettu sitten uusi nykäsuolassa. Joo, niin just. Niin, että, mä en tiedä voisiko sanoa niin, että, että, synty, että iso osa syntyvyydestä sitä edeltävinä vuosikymmeninä on ollut niin sanottuja vahinkolapsia myös. Tai että ei ollut aktiivista perheen suunnittelua samalla tavalla kuin nyt. Ja, ja on ollut – Suuri muutos varmaan yhteiskunnassa, että, että naisten asema on vahvistunut ja itsemääräämisoikeus on vahvistunut ja heidän on mm. paikkansa ammattielämässä on vahvistunut ja itsemääräämisoikeus muutenkin, mikä siis on hyvä asia. Mutta, äh, mutta mm. ei ole, tää, niinku, kuten ehkä palasin aikaisempaa, että se ikkuna, milloin lapsia voisi saada, niin kuitenkin moni ihminen haluaa, että elämän edellytykset on kunnossa siinä vaiheessa, niin on vaikea osua siihen. Tota, mm. Mä näpäsin tuosta kaksi asiaa kiinni. Yksi on, että kun Afrikassa syntyvyys on tulossa alaspäin, mutta se on selvästi korkeammalla kuin muualla. Et Afrika on tietyllä tavalla väestörakenteeltaan nyt poikkeus. Ja yksi pettymys on ollut naisten koulutustason paranemisen hitaus. Ja mm -hmm. se kertoo sitä niin kuin alla olevista syistä. Eli että, naiset ovat vapautuneet myös koulutukseen tuota, ja työuriin. joka on posi positiivinen asia. Kyllä. Eli, eli syntyvyyden lasku itse asiassa on tapahtunut samaan aikaan, kun elintasomme on parantunut. Joo. Ja me saamme vähemmän lapsia ja ne vähemmät lapset saavat parempaa tota, hoivaa ja huole tota, noin, äh, huolenpitoa, niin sellainen efekti siellä äh, joka tapauksessa on. Joo, voi, voi jatkaa <tuh> siitä. <tuh> <tuh> niin, tota, entä sitten Öm kuolleisuus, millä mm. tavalla se vaikuttaa tähän? Ö, kuitenkin me, elet, me elämme kauemmin kuin ennen, Ö, hyvinvoivissa länsimaissa ainakin, missä terveydenhuolto ja ylipäätään elintavat ja elintaso on korkeampi. Meillä on hyvä perusinfra ja me ei, me ei kuolla ennen, kuin no 20 niin usein enää. No se kuolleisuus on vaikuttanut se, selvästi, koska se on tullut alas. Joo. Ja, ja, ja sehän on vaikuttanut myös sitten sitä, että kun katsot äh, historiassa, niin esimerkiksi lapsi, se oli lapsikuolleisuutta. Hmm. Se oli kova maailma, kun katsoi niiden kuolisyitä, mitä se lapsille tuli. Ja oli sitten semmoinen historian tota, no hetki, jolloin perheet olivat suuria, kun lapset eivät kuolleekaan, mutta lapsia tehtiin paljon. Mutta sitten tiettyjen vuosikymmenten, jäl tai vuosikymmenten, jälkeen niin se lasten määräkin ikään kuin tuota sopeutumaan. Nykypäivä yhteiskunnassa, yhteiskunnassa se kuolleisuus on joka tapauksessa alhaalla – ja siitä tulevat ikään kuin vaihtelut eivät dominoivat Dominoit Venäjän väestökehitystä. Ää, jos jotain, niin elinajan piteneminen vaikuttaa si siihen, että se jarruttaa ikään kuin väestön pienenemistä, että se vaikuttaa. Mutta ne suurimmat vaihtelut tulevat nyt kyllä syntyvyyden helähtelystä, jotka on jonkinlaisessa määrin heikosti ennustettavissa ja ihan merkittäviä. Mm. Nyt jos me mutta sekä syntyvyydestä ja kuolleisuudesta ja tästä muutoksesta ja sen kokonaiskuvasta, niin miten – Mihin sä asettaisit Suomen verrattuna muihin teollistuneisiin maihin ehkä niin kuin myös globaalisti? Missä Suomi asettuu tällä janalla? Suomi on nyt mitenkään erikoinen maa. Ehkä meidän se suurten ikäluokkien niin kuin ajoittuminen oli ehkä poikkeuksellisen hyvin piikikäs Ne tuli sinne niin viiden vuoden ryppiläheessä. Yleensä sanotaan, että suuret ikäluokat eli boomerit on sinne aina 60-luvun äh, tota, alkuun asti mutta meillähän ei puumereitä niin tarkasti ottaen ajatella, 60-luvulle asti, asti mm. oli, vaan ne oli lyhyt. Niin okay. tämä vaikuttaa Suomessa, joka tarkoittaa, että meillä pikkasen aikaisemmin tulee semmoinen niin myöskin se ö, vanheneminen vastaan. Että me ollaan niin kuin etua pellossa siitä. Mutta jos katsotaan tänä päivänä syntyvyyttä, niin se on pohjoismaisissa mittakaavassa niin alhaisin. Mutta sitten jos me katsotaan eurooppalaiset tai, teollisuusmaissa yleensä, niin ei nyt niin hirveän poikkeus. Euroopassa löytyy monta maata, jossa siellä on ä, tota, alasempi ja teollistuneessa Aasiassa nä näkyy monta maata, jotka on olennaisesti vielä he heikompaa. Mitään sellaista niinku, teoreettista rajaa, että me joku pohjalta saavutettu. Esimerkiksi ei ole valitettavasti. Hmm. On monta maata, jossa se on alasempi. Se, missä me erotutaan, niin on sitten niin poh pohjoismaiset, ja, ja Pohjoismaista niin meidän tavallaan keskimääräinen ikä on hyvin samalla kuin muissa maissa se koko ajan nousee. Se, mikä on suomalainen erikoisuus, on ollut vähän pidempään, niin meillä on lapsettomia määräisyystä tai toisesta korkeampi. Niin just. Selvä. Um, mikä se luku on Suomessa verrattuna muihin pois? Mikä Suomen syntyvyys on tällä hetkellä? Taisi olla 1,3 jotain, näin on muistossa, äh, mutta mä en saata muistaa sen sadoista tuhannista luvusta pikkasen väärinkin. Ja se uusiutumisluku on päälle kaksi, eikö vaan? Joo. Se tyypillisesti pitäisi olla niin sellainen, missä kuolleisuus on alhainen, niin se on himpun verran kak yli kakkosen, kakkonen tai 2,1 välillä. Mm. Eli me ollaan aika kaukana siitä, että me saataisiin tuota, syntyvyyden kautta enää väestöä kasvamaan. Mm. Ja me ollaan Aika tyy tyypillisessä tilanteessa. Maahanmuutto on se varoväylä, jolla väestöt kasvaa ylipäätään. Niin just. sinäkään Suomi ei ole poikkeus. Näin on kaikkialla, missä syntyvyys on matala. Käytännössä kaikissa teollisuusmaissa. paitsi yksi maa, jonka mainittiin Israel. Niin Israel totta kai. Kyllä. Öm, mitkä maat ovat sitten ihan sitä? kärkeä, jos niin voi sanoa, tässä vanhemmisessa. Japani on. Yksi. Japani on semmoinen, että se ja Japanissa se, se aalto tuli kohtalaisen aikaisen vaiheessa, ja Japani teki ä, tärkeän päätöksen, koska se ei avannut maahanmuuttoa. Se Joo. on se, mikä Aasiassa on että maahanmuutto ei välttämättä avatu. Niin siinä mielessä Japanista on tullut tota, laboratorio ikään kuin vanhenevaan väestön, mutta itse syntyvyys on Taitaa olla himpun verran Suomea korkeampi tällä hetkellä. Okei. Japani ei Aasian mittakaavassa ole mikään enää erityisen alhaisen syntyvyyden maa. Etelä-Korea on kai jotain 0,86, joka on järkyttävä alhainen luku. Mm. Taivanissakin taitaa olla alhainen ja niin poispäin. Mä veikkaan, että ki nyt en muista ulkoa, mutta Kiinakin taitaa olla Japani alla ja niin poispäin. Joo, Kiinasta on kai nyt... Mä en ole ihan varma näistä niin kuin, tarkoista faktoreista, mutta siellä on kai tehty väestölaskelmat aika virheellisesti aikaisempina vuosikymmeninä tai vuosina ainakin. Ja nyt niitä on korjattu ja löydetty, että siellä onkin todella paljon vähemmän nuoria kuin luultiin. Mikä varmaan Kiinan kokoisessa maassa on aika juttu. Mitä se tarkoittaa maan tulevaisuuden kannalta? Kiinassa tämmönen, siellä on edelleen niin tuottavuuspotentiaali. Edelleen voidaan tehdä niin, että maan sisäinen maahanmuuttokaupunki ei voi jatkoa pitkään sisäistä niin kuin muuttoliikettä vielä potentiaali on su suuri. Mutta se on väestöllisesti jo kypsä maa. Intia meni ohi näiden revisioiden jälkeen. Tuota, ja kasvupotentiaali väestöpohjallisesti on jo syöty. Hmm. Tuota, ja väestörakenne on, on ongelmallinen ja vino. Se yhden lapsen politiikka oli kummallinen politiikka. Ja nyt he ovat sen vapauttaneet sitä lastensaantia merkittävästi. Mutta se on se mielenkiintoinen kysymys, että elintaso on noussut sille tasolle, että se tyypillisesti enää ei olekaan syntyvyys nousemassa. Joo. Eli tuota, tuliko se vähän niin kuin liian myöhään ja pystyykö sitä ylhäältäkään enää ohjaamaan, niin se nähdään nyt seuraavana vuosikymmeninä. Mm. Niin, mä haluan paneutua näihin seurauksiin vielä ihan tässä jakson varmaan loppupuolella, kun ollaan saanut tuota kokonaiskuva. Mutta tuosta tuota, tuli vaan mieleen, että kysyn nyt, että monessa maassa ratkaisuksi on esitetty öö, – tuota, tai investoidaan lapsiperheisiin, tuetaan heitä rahallisesti öö, valtion tuilla tai vastaavilla asioilla, verokevennyksillä ehkä. Mm. Jos elintason nousu on kuitenkin syynä siihen, öö, ja se elintapamuutos on syynä siihen, ehkä asumismuodotkin on syynä siihen, että miksi mm. me saadaan vähemmän lapsia, niin onko toi oikeasti toimiva keino? tuskin tota, siitä haittaa on, että mm. lapsiperheet voivat... Tuota, noin Hyvin, mutta kyllä siinä se paradoksi on, että me olemme satsaamme lapsiperheisiin, tukiin, hyvinvointivaltion puolesta ja lopputulemat syntyvyys laskee. Mm. Itse, itse ajattelen niin, että kun siinä merkittävä osa alaisesta syntyvyydestä tulee ei-vapaaehtoisesta lapsettomuudesta – niin sieltä kun alkaa penkomaan sitä, niin huomaa, että siellä on kuitenkin sellaisia ongelmia, joihin lapsiperättuet eivät tule koskemaan. Ja tyypillinen, se selkeä esimerkki on siitä esimerkiksi nuoret miehet, tai miehet, aika nyt pikkuhiljaa yleisesti miehet, koska lastensaannista on tullut tuota, koulutuskysymys. Hmm. Jos sulla jää varaa koulut, tuota, koulutus, niin sun lapsettomuus todennäköisyys lapsettomaksi jäämiseksi on olennaisesti isompi kuin vaikka korkeakoulukoulutetulla. Kuinka, mitkä ne prosentit on? No mä sanoisin näin, että kun mä katson tuoreita tilaisista noin 40 miehissä, niin tuota 35 prosenttia miehistä 40 on peruskouluvarassa, niin on tuota lapsettomia. Wow. Ja on iso luku. Mm. Ja se on niin iso luku, että intuitiivisesti ei, merkittävä osa tästä porukasta ei ole omasta tahdosta lapsia. Niin. Ja sitten kun se sosiologit ovat kattoneet, katsoneet tätä ja minusta hyvää tuota, työtä, kun sä katsot sitten tavallaan tämän porukan taustamuuttuja, niin sieltä tulee semmoinenkin yksinkertainen asia, että ei ole pitkäaikaisia parisuhteita. Parisuhteen historia on hyvin repaleinen ja sitä puuttuvat pitkäaikaiset parisuhteet. No sitten siihen liittyy muita sosionykyisiä asioita, jotka liittyy syrjäytymiseen ja tämän tyyppisiin asioihin. Mutta, mutta, silloin kun sä katsot, että jos sulla on niin korkea lapsettomuus, se on koulutuskysymys, sitten kun katsot, että siellä on parisuhdekysymyksiä, että sun parisuhdehistoria on niinku repaaleinen, niin se on selvää, että eihän siihen lapsiperhetuki auta. Hmm. Ei, ei, sen nuoren miehen näkökulmasta, joka ei pysty olemaan, jolla ei ole parisuhdetta pystynyt rakentamaan, osa ei varmaan halua, mutta merkittävä osa ei ole pystynyt rakentamaan, niin se on irrelevantti kysymyksiä, että paljon lapsilisät on. Hmm. Niin, Toh kyllä ei, ei, ei. lapselliset hänen parisuudettaan ohjaa. Ei. <laughs> ei. ei, Se on kysymys, onko mahdollista rakentaa parisuudetta. Niin just, kyllä. Jotka on sitten vielä... Niin no. Onko sulla mitään spekulaatiota siitä, että mikä, mikä se syy sen takana on? Siinä on varmaan monta syytä. No, siinä on monta syytä. Ei tulee nyt siihen, mitä mä vilkautin, että siinä on tavallaan tämmöinen niin ongelmavyyhti, joka liittyy tuota koulutusjärjestelmään, työhön, hmm mielenterveyshäiriöihin, terveyshäiriö, terveysongelmiin, alkoholin käyttö. Hmm. Tietyllä tavalla, että missä järjestyksessä on elämä. Siinä on. Tuossa juuri tuli Helsingin yliopistossa tutkimus, jossa oli todettu, että jo lievätkin nuor nuorten miesten masennushäiriöt lisää lapset todennäköisyyttä tai vaikuttaa sun niin kuin todennäköisyyteen saada lapsia. Joo. Niin se, se, tavallaan se kor ja tämä ja, ja, ja ryhmä on miehillä aika suuri, isompi kuin naisilla, niin, tuota, se niin kuin paras, parempi keino kuin tälle ryhmälle sitä, että lapsellisia korotetaan, niin, on kysymys siitä, että miten se koulujärjestelmä toimii. Niin Pääset se niin tavallaan semmoiseen elämänrytmiin, missä, sä, missä sä olet myös työmarkkinakelpoinen oikeasti. Mm. Töitähän on, Sitä ei ole kysymys, vaan että sä oot niin kuin työmarkkinassa siinä rytmissä, ja, siitä pääsit eteenpäin. Tämän tyyppisiä asioita. Kyllä, just niin. Mi miksi, tuosta nyt on puhuttu, ja me enemmän puhutaan, että, että koulujärjestelmässä on pojat jäänyt jälkeen. Onko tämä niinku paheneva ilmiö? joka varmaan tulee korostumaan tulevaisuudessa. Mä en ole kouluekspertti, Mun pitää niin kantaa kuunnella Joo. mua vähän niin kuin, <hää> Nämä on niin kuin mielipi mäkään, <hää> mielipiteitä, eikä niin kuin väestöä tuli tutkittua ja luettua tutkimuksia paljon. Mutta mm. musta tätä niin koulujärjestelmää pitäisi myös mopopoikien mopo -poikien ehdolla rakentaa. Joo. 18 prosenttia nuorista jää tota peruskouluvaraan. Se ei ole kasvanut enää se osuus, mutta kun katsotaan, mihin muun asioihin se liittyy, niin tämä ongelma johtaa luokkayhteiskuntaan, lapsien saannin tekemisestä tota, luokkakysymykseen, kaikkia sellaisia, tota, mitä me emme niin viime kädessä hyvinvointivaltiossa haluta. Hmm. Joo. Maahanmuutto. Yes. Iso tekijä myös demografisissa muutoksissa ja on ollut siis satoja vuosia <tosilta> ja tuhansia vuosia ehkä. <tosilta> <tosilta> Mitkä on niin kuin lähihistorian, ja saat itse määritellä lähihistorian, suurimmat tämmöiset, niin jota sä kuvat tässä kirjassakin itse asiassa, puuttuvat puoli miljoonaa. Ö, kuinka merkittävä osa se on ollut väestönmuutoksia eri paikoin maailmaa? Se on ollut semmoinen niin kuin aina läsnä oleva tota, asia, ja tänä päivänä niin kuin läsnä jokaisessa teollistuneessa maassa. Suomen osalta siinä on niin kuin pari isoa aaltoa ja tämä nykypäivä meitä lähti aika paljon vuosikymmenten aikana aina tuonne toiseen maailmansodan asti Amerikoihin. Hmm. Niin lähti Euroopasta ylipäätänsä porukkaa. Me ei olla mitenkään, me mentiin aika myöhään, meitä ei ollut kovin iso. Mehän ei oltu sosiaalisesti mikään menestyvä ryhmä USAssa. Sitten USA meni kiinni, tai semmoinen ryhmä, joka olisi niin kuin ollut niissä paremmissa työpaikoissa, paremmilla paikoilla. Me oltiin syrjäseudossa, vähän kovimmissa hommissa ja niin poispäin. Niin tämä on se ihan mielenkiintoinen kysymys. Minkälainen, minkälainen tota, kulttuurinen, etninen, kansallinen hierarkia silloin ihan niin ennen itsenäisyyttä ja itsenäisyyden paikkeen, vähän ehkä jälkeen, niin minkälainen, miltä se näytti se silloin? Eh, Meidän on tutkinut ja, ja onhan siellä ollut niin kuin aaltoja, että italialaiset kun tuli, niin heitä syrjettiin. Mun, mun, mun niin karkea kuva on, että me tultiin vähän niin pienenä ryhmänä ja sitten sen verran myöhään, että parhaat paikat oli jo jaettu. Mm. <laughs> että, tota, mulle niin välittyy, ää, tuota, ma, että suomalaiset maahanmuuttajana oltiin metsätöissä ää, aika kaukana kasvukeskuksista kaivoksilla tuota, niin duunariammateissa. Joo. Tuota. ja onhan sieltä noussut niin kuin se sama, että se. ja sitten on aika pieni ryhmä loppujen mm. lopuksi, kun katsoo sitä koko isoa eurooppalaista ää, maahanmuuttoaaltoja. Ja väkisin, kun oltiin kansakunta. No sitten tota, tuli ää, itse asiassa USA alkoi jarruttaa maahanmuuttajien ma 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 tuloa, ja sitten viimeistään toinen maailmansota tietenkin pani sen täysin kiinni ää, Suomen osalta. Ja sitten Suomen toisen maailmansodan jälkeen se maahanmuutto kohdistui Ruotsiin. Ja Ruotsi oli onnekas, sillä oli tota, naapurimaa, jossa tota, noin kulttuurinen etäisyys oli tuota, aika lyhyt. Kyllä siellä juteltiin viinan käytöstä ja puukon heiluttamista suomalaisissa. Siis Finjevar. Kyllä. Mutta me integroituin todellisuudessa kohtalaisen hyvin mm. – ruotsalaisen yhteiskunnan ja tänäpäiväiset äh, suomalaisia tuota, sukujuuria olevat tota, maahanmuuttajien lapset ja lapsenlapset, niin tuota, nehän on integroitunut sillä tavalla, että eivät he mene suomalaisten kanssa naimisiin. He menevät ruotsalaisten kanssa naimisiin. Ja he ne ovat se, ruotsalaisia. He ovat ruotsalaisia niin kuin de facto. Tuota, he on edelleen iso tuota, maahanmuuttajaryhmä, mutta nyt nämä pakolasaarot syyrialaiset, irakilaiset, ne, jos katsotaan niin kuin missä maassa on syntynyt, mutta jos katsotaan lapsia ja otetaan kriteeriksi sitä vaikka jo jollakulla vanhemmilla tai sitten isovanhemmilla on tuota, suomalaisuuden, niin sitten me ollaan vielä edelleen iso ryhmä. Mutta se tosiaan on jo integroitunut sinne. Ja sen jälkeen sitten suomala suomalainen niin kuin poikkeus sitten oli, että tämä maahanmuutto, sen verran köyhiä, että maahanmuutto jatkuu tältä ulos aika myöhään asti. Mm. Se tarkoittaa sitten sitä, että nyt kun se on lähtenyt aika normaalilla tavalla niin maahanmuutta tänne sisäänpäin tulo, niin se tarkoittaa kuitenkin sitten meidän väestörakennassa sitä, että tämä periodi on sen verran lyhyt, että meillä on maahanmuuttoa selvästi ulkomaalaistaustaisia selvästi vähemmän kuin tyypillisesti. Ja sitten me, meiltä puuttuu ne maahanmuuttajaryhmät, jotka tuli esimerkiksi Turkista, Välimeren maista Pohjoiseen tuota, Eurooppaan 50- ja 60-luvulla. Ja tänä päivänäkin meidän maahanmuuttoryhmät poikkeaa erittäin paljon esimerkiksi Ruotsista. Millä tavoin? Tuota, no meiltä puuttuu tietenkin niitä, meillä on esimerkiksi Ruotsissa tuota, on saksalaisia, tuota, joka on hyvin tyypillinen meidän niin kuin, ajatus, että meillä olisi tullut saksalaisia maahanmuuttajia. Niin, kuin, niin, kuin, niin, kuin, niin kuin, tavallaan, miksi ne, olisi tänne mi, miksi olisi tänne tullut? hyvä <laughs> <laughs> kysymys. Niin. Äh, sitten tuota, Ruotsissa kolme isointa ulkomaalaisryhmää on tuota, syyrialaiset, irakilaiset ja suomalaiset. Ja meillä dominoivat ryhmät ovat lähinaapurit, eli Neuvostoliitto Venäjä ja tuota, Viro. Vi Viro. Niin, ja sitten taitaa tulla irakelaiset äh, syyrialaiset puuttuu – Irakilaisetkin on niin kuin sillä tavalla, että ne tulee ikään kuin aika tasaisesti nyt sitten kaikki muut ryhmät. Ää, yksi erikoisuus on, että puolalaiset on aika merkittävä ryhmä kaikissa muissa pohjoismaisissa, mutta ei Suomessa. Mä tulkisin sitä, että Viro on ikään kuin korvanut meillä puolen. Hmm. Virolaiset ovat ikään kuin tulleet tänne ja ne on ehkä tull he ovat ehkä tulleet tyypillisesti sellaisia ammatteihin, mitä puolalaiset ovat tehneet sitten siellä muualla. Ää, kun EU... Rautaesirippu tota, romahti ja sitten tuli vielä tota, EU-integraatio itään. Ja sieltähän tuli hyvin merkittäviä maahanmuuttoaaltoja, jotka itse asiassa ei koskenet Suomea. Hmm. Ne menivät Keski-Eurooppaan, mutta meillä, meille tuli virolaiset. Mutta virolaista on tietyllä tavalla ollut erittäin helppo ryhmä suomalaisen yhteiskunnan kanssa. Se niin kulttuurille läheisyys on niin maksimaalisen pieni. Kyllä. Ja, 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 itse asiassa tämä toteutuu toteutui jossain määrin myös tuota, Venäjän neuvostoliitto, inkerisuomalaiset. Ei meillä näiden ryhmien ikään kuin integraatiosta tehdä paljon juttuja. Heidän työhön osallistumisen asteet, työllistymisen ovat eh, hyviä. Eli jos mä nyt niin vähän niin kuin kiteyttäisin, niin ruotsalaiset oli vähän niin kuin onnekkaita, että niillä oli tämä suomalaiset tuossa lähellä, kulttuurinen etäisyys oli Pieni saivat teollisuuteen työntekijöitä. Meidän sosiaalinen pääoma ei ollut kovin korkeita Me ei niin kuin olla tuolla ruotsalaisen yhteiskunnan elitissä kovin hyvin edustettuna. Siellä oli jotakin muita ryhmiä, jotka ovat sitä. Ja toisaalta mekin ollaan. Kulttuurinen etä etäisyys tuosta naapurimaista on ollut pienempi. Se integraatio on väistämättä nopeampi tuota, näissä. Nice. Hmm. Suomessa on kuitenkin ollut satoja vuosia joitain muita vähemmistöjä, mm. romanittonutta satoja vuosia ja tataarit, Joo. mutta ne ei siis näy ihan niin kuin väestötilastoissa sellaisina merkittävinä aaltoina vai? Siellä, siinä tuota, neuvostoliit Venäjän ää, vallankumouksen jälkeen ää, meille tuli tuota, ää, ryhmiä mm. tuota, ää, idästä päin. Ja sitten kai sitten Venäjän aikana esimerkiksi Helsinki oli kohtalaisen kansainvälinen kaupunki, kun oltiin ison suurvallan tuota, noin, ää, osana. Hmm. Mutta totta, Tatarit on hyvä ää, esimerkki, että kyllä täällä niinku tavallaan niitä tuota, aaltoja on ollut, mutta nämä ryhmät kuitenkaan niinku näkökulmasta näkökulmastaan eivät ole niin, niin isoja kuin jotkut näistä tuoreimmista maahanmuutto- Aluista. Niin just, okei. Okay. Miten tämä, tota, jos käytetään taas muita maita esimerkkinä, mikä on aika hyvä. Tämä keskustelu, huomaan ainakin, että poliittisesti tätä keskustelua käydään Suomessa, mikä on varmaan aika tyypillistä poliittiselle kysymykselle ylipäätään. Sitä käydään tosi kansallisessa Joo. kontekstissa, joka hämää aika usein, Joo. Ää, koska kyse ei ole vain suomalaista, mitenkään ominaisesti suomalaista ilmiöstä. Niin sen takia mä sanon vaan, että on hyvä verrata, miten tämä maahanmuutto on tota, Suomesta vaikuttanut. Ää, tota, sanotaan modernin historian aikana teollistuneissa maissa, mitä se, sen niin kuin, vaikutukset näkyy taloudessa ja kulttuurissa ja politiikassa? Näin. Iso kysymys, mutta... Joo. Joo äh, tota, äh, iso kysymys. Tämmöisen niin kuin, mutta sopivasti kasvavat yhteiskunnat on kuitenkin niin kuin, hyödyntäneet sitä maahanmuuttoa, kai kuitenkin viime kädessä. Kyllä. Äh, mutta niin kuin, Karkeasti ajateltuna, niin se työperäinen maahanmuutto, ne rajaverot ei ole niin yksiselitteisiä. Ja, ja sitten semmoisen rajauksen mä laitan, että kun me puhutaan työperäisestä maahanmuutosta, niin pitääkin vähän varoa sitä, että se elämä nyt todellisuudessa on niin helkeet, että me Otetaan täältä yksi henkilö, ja se on työperäinen kaveri maahanmuuttaja, joka kiltisti käy töissä. Ja siinä se, he ovat ihmisiä, joilla on perheensä, mm. perheiden yhdistämiset, hyvin olennaisia tuota, asioita ja Kyllä. Ää, niin poispäin. Ee, no tähän liittyy nyt niin kuin, tuota, aina keskustelua, että kuka vie kenenkin työt. Toisaalta käänteisesti, niin semmoinen asia, joka minusta on aika vaikeasti, kesku, ollut vaikeasti keskustelu, niin kyllähän tässä elintason nousussa kyllä käy myös sillä tavalla, että kantaväestö myös väistyy hmm. tietyistä töistä. Jos katsotaan pääkaupunkiseudulla, että mikä on osuus näissä niin raskaissa palveluammatissa tai matalapalkka-ammateissa, niin me ollaan minun mielestä semmoisessa tyypillisessä tilanteessa, joka muistuttaa länsimaista, tuota, että se siivouksessa se on tosi korkea, sitten tulee muita palvelualueessa ja hoivassa on nousussa. Mm. Ja ajaudutaan semmoiseen tilanteeseen, että vähän niin kuin voi kysyä, että pysyykö nämä systeemit kasassa ilman maahanmuuttoa. Niin. Mä olin tota 2020 kesällä, en sano missä, mutta olin tota, ö, tämmöisellä maratilalla. Ihan vaan sen takia, että silloin puhuttiin tästä että tänne ei pääse enää ukrainalaiset mm. keräämään marjoja, sitten ajattelin vain, että vitsi olisi kyllä mielenkiintoista. paikassa, ja sitten käytiin, kyllä, Ukrainasta ukrainalaiset sinne loppujen lopuksi, ja tutustuin siellä heihin. Ja, ja siis mä, mä luulen, että se tarha, missä mä olin, oli niin, suhteellisen hyvä, mm. verrattuna ainakin niihin kautarinoihin, mitä kuuli edessä, koska mm. sillä ei ollut lähellä semmonen paikka, mutta kuitenkin alkeellinen. Mm. Öö, raskasta duunia yksitoikkoista duunia. Kyllä. Ja myös duunia, jossa tiedotaan pitää olla nopea koko ajan, siis no. sykitään. Ja me oltiin siellä kaverin kanssa joku viikko vähän päällekkäin. Ja sitten Ukraina siellä kaksi puoli kuukautta, ellei enemmän. No. En olisi jaksanut olla siellä kaksi puoli kuukautta tai enemmän, ainakaan sillä palkalla. Joo. No, se nyt sä kiteytit se juttu. Mm. Tästä on vaikea vähän keskustella. Mut Et sä pystyn pystynyt olla siellä? se et ole halunnut siellä. Mm. Sitten se teht palkkaus suhteessa sun vaatimuksen muuten ei ollut mitään tätä riittävä. Mm. Ja tämä on varmaan yhdistelmä näistä asioista. Eikin, tuota, niille, jotka tulevat alaisemman tason maasta, niin se meidän palkka heidän mittakaavassa on korkea. Kyllä. Jos he pääsevät tietysti, ukrainalaiset tapauksessa palaavat sinne Ukrainaan ja pystyvät sitten käyttämään sen rahan sillä ostovoimalla, että se on siellä Ukrainassa. Joo, tiena, kuulemma tienasivat niin valtaosan vuosituloistaan siellä. Kyllä, niin heidän näkökulmasta oli kova palkkaissa tuota, hommassa. Mutta sitten tämä vaikeampi juttu on, tota, mä ku, syntyisin ja tota, jossakin vaiheessa kävi niin, että sinne ilmestyikin muunmaalaiset parempoimet. Työ, jonka pystyimme kaikki tekemään periaatteessa. Mutta silloin kun moni nuori ei ollut yhtään ulkomaalaista tekemästä sitä työtä, mm. ja nyt se on niin lähtökohtaista ulkomaalaista. Nyt kun tuli tämä ongelma tässä ikään kuin äh, tuota, Marenpoimien ma maastatuonnissa, ja nyt pohditaan sitä, että kuka poimii Marjan, niin se keskeinen vaihtoehto että ne ei poimita. Eihän sinne keskustelussa niin tarvita, että nyt Helsingistä lähtee marjenpoimet sinne. Mm. Ja sitten kun se miettimään sitä, että, että no miksi ne ei lähde, niin no, sitten tietenkin se on palkkakysymys. Mutta sitten tulee, taitaa tulla nämä kysymykset on, että pystymmekö me enää siihen? Niin. Ja sitten me vähän vaikeaan keskusteluun, no miksi et pysty? No en, em, mä kyllä nyt jaksaisi. Koska vaihtoehtoiskustannukset. Kyllä. Ja, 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 nyt se tavallaan se, mitä me on ole nähnyt, hyvä analyysi. Mä yritän etsiä, mutta hyvä analyysi, jotta, mihin Marjan oli hy, niin kuin helppo esimerkki keskustella. Se on tämä kausiluontoinen työ siellä tuota, maatilalla on hyvä mm. esimerkki. Sehän on hyvin tyypillinen, että kausiluontoisia työntekijöitä käytetään maataloudessa, raskassa mm. töissä. Amerikasta tiedetään hyvät esimerkiksi, mutta se on monessa, monessa, maassa. Mutta minne asti tämä logiikka menee? Hmm. Niin. Mihin asti sun mielestä näin? Kyllä me todennäköisesti matalapalkkapalveluammateissa, jossa on fyysisesti raskasta työtä, työajat on heikot, niin jos meidän elintason nousu jatkaa nousuaan, niin kyllä, me, kyllä, se vaan tavallaan niin kuin kantaväistö pikkuhiljaa vetäytyy siitä. Ja se on myös osittain alueellista. Se voi olla niin, että syrjäseudulla vä noin, vetäydytään vähemmän kuin pääkesävyöllä. Tätä meidän osaa hyvin analysoida, että mistä se johtuu. Onko mm. ne muut mahdollisuudet? Ne, ne, ne vaihtoehtoistuotot. Mutta, mutta sehän tavallaan ja se, se, yhteiskunnallinen ongelma tulee sitten siinä samassa omassa, että meillä saattaa olla niitä poikia ja naisia, tyttöjä, jotka on samaikaisesti työttömänä. Joo. Eikä ole realistista tapaa sanoa, että he, te siirrytte – tuonne tehtävään, joko noin raskas, Nein. monotoninen, huonosti palkattu. Se ei ole niin kuin todellisuudessa enää vaihtoehto. Ainakaan meidän yhteiskunnassa tällä hetkellä, koska se, kai, se ratkaisu pitäisi olla pakko. Nein. Se on nälkä. Ja ne on aika kovia ratkaisuja. Ne ei ole niin kuin tämän, tämän, mitä me... Mä en usko, että me oltaisiin poliittisesti tai sosiaalisesti minkäänlaisessa mukavuusalueessa, jos me puhuttaisiin noilla termeillä Kyllä. työllistymisestä Suomessa. Kyllä. Eli, eli se ei ole vaihtoehto. Niin. Ainakaan just nyt. Kyllä. Eli, eli se, tavallaan se, ää, meillä on siis sama, ä, tota, sama aikaisesti voi olla, että meillä on työvoimapuula, me tuodaan ka ihmisiä tekemään töitä. Meillä on per kynnys periaatteessa sen työn tekemiseen niin kun teoriassa aika alhainen mutta sitten kuitenkin meillä on sama aikaisesti työttömyyttä syr- työmarkkinoiden ulkopuolella olevia ihmisiä, joissa eikä missä sitä niinku polku näytä oleva realistinen. Totta kai sitä keskustellaan koko ajan tota, siitä, että miten tämä tehdään, mutta se tavallaan se Marjan esimerkki, että et missä se raja mennä, niin, mutta et siis sano, että, me analyysiä, että mi, missä se raja menee, että mi, mihin asti se Marjan esimerkki, oikeasti niin kuin laajenee tässä mm. työssä. Sä olet, tote, kävit toteamassa sen to, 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 maatilahomman. Mm. No siinä se iso ongelma on nimenomaan vaihtoehtoiskustannus. Siis niin se oli itse asiassa ihan virkistävää tehdä tuommoista niin hommaa. Se oli mm. jollain tavalla ihan – Kyllä se vähän hajotti, mutta kyllä mä sen kestin ja kyllä mä sen jaksoin ja se teki hyvää, mutta se oli enemmänkin semmoinen kuriositeetti. Sitä, se, mä en voisi nähdä tukeutuvani siihen ö, niin kuin elannon. Mutta meidän isoisät pystyivät. Niin. Se ei ole sinun peritty ominaisuus, että sä et pystyisi. Niin, just niin. tämä on ääneajattelu, mä en ole pystynyt tätä ajattelemaan, koska et ole lävitse, mutta isoisäni teki sitä – nuoresta iästä lähtien. Hmm. Ei iso isänikään tehnyt sitä sillä tavalla, että hän olisi ajanut 25-vuotiaaksi jonnekin niin kuin tavallaan, ei olisi tehnyt mitään. Ja sitten yhtäkkiä sanotaan, että hän tekeekin koko ajan kovaa työtä. Hmm. Niin vyysistä, vaativaa, monotonista. Ehkä hän olisi perustanut podcastia, jos hän olisi voinut. <laughs> <laughs> Tämä tavallaan, että se, että niin aikaan sidonnainen, jos meidänkin se oli se elintason sidonnainen – Tota, ää, tota asia. Ja todennäköisesti se ei ole niin, niin että sä oot kymmenen vuoden työtöntä ja sä yhtäkkiä opit olemaan tota, noin matilalla hyvin ahkera. Mm. Niin. Se, ei, to, se todennäköisyys kai taitaa olla aika pieni. Se kysymys on ollut, että sä olet kasvanut siihen työhön, sä, sä olet tottunut siihen. Just niin. Kyllä. Miltä näyttää ähm, – Syntyvyys, kuolleisuus, maahanmuutto. Miltä näyttää Suomen väestökehitys ja mitä se vertautuu vaikka Pohjoismaihin tai ylipäätään Eurooppaan? Syntyvyys on alasempi. Tosin kaikissa pohjoismaisissa on nyt 2010 jälkeen tullut syntyvyys alempana. Kuolleisuus, ei mitään spesiaali-covid vähän tuota heilutti. Maahanmuutto, aika tyypillinen taso teollisuusmaissa. Tosi viime vuoden luvut yllätti, ei isosti. Millä tavalla? Meiltä tuli noin porin väkeä, 20 000. Ukrainalaiset oli iso ryhmä, noin puolet siitä. Hmm. Mutta nettomääräisesti, kun me oletettu, että meille tulee 15 000 vuodessa ihmistä, niin meille tulikin, oliko se nyt 34 000. Hmm. Ja tänä alkuvuonna maahanmuuttoluput ovat säilyneet korkeana. Meille ei tule Afrikasta, meille ei tule Amerikoista, meille tullaan Euroopasta ja määrin Aasiasta. Samanaikaisesti se maahanmuutolla maahanmuuton sisältö on muuttunut Aasian roolin kasvaessa. Me emme tehdä pisteytystä tuota, maahanmuutossa, mutta me, on tehty me tehdään valikointia ja se valikointi tapahtuu yritysten toimesta. Okei, selvennetään nämä termit. Eli siis pisteytys, sä puhut siis ihan konkreettista maahanmuuttomallista, joka on voimassa monissa tota, maissa. Kanada, tavalla. Australia, joissa pisteytetään, ei sekään, sielläkään siis siellä sataposenttisesti on, on pakolaisia, mm. perheiden yrittämisiä. Mutta pisteytetään maahanmuuttajia, jotta saadaan sellaista porukkaa, joka, mistä on niinku puute, jonka ajatellaan hyödyttävän niinku yhteiskuntaa nopeiten. Hmm. Miten tämä pisteytys tehdään? Koulutuskielitaito, ehkä tuota, ää, erityisosaamiset. Hmm. Mutta se on vaikea tehdä meillä. Otetaan vaikka kielitaito. Voidaan me teoriassa laittaa semmoinen pisteytysjärjestelmä, että pitää osata Suomea. Mutta ei me kyllä maahanmuuttajia saa sillä. Niin ei. Ja sitten semmoinen vielä vakava rajoite on, että EUn sisällä maahanmuutto on vapata. Kun me puhutaan tästä maahanmuuton tarpeesta ja niistä, niistä tavalla väystä, niin me hiljaisesti todetaan aivan oikein, että Euroopasta meidän vetovoima ei riitä. Ja on luonnollista. Olen törmännyt siihen, että Romaniaan on tehty niin kuin rekrytointitoimistoja. Romania se on ollut hyvin merkittävästi antanut väkeä mulle Euroopalle. Hmm. Mutta näissä isoissa virhoissa me ollaan jo myöhässä. Ei, ei se tarkoita siltä jotain. Tota jotain saada. Eli meillä on vaikea tehdä Kanadan tyyppistä taustatarjallista tyyppistä. Niin, joo. Koska ää, meillä ei ole varaa tästä? Varaa, ja sitten eu joka tapauksessa me ei voida pisteyttää. Ja, no. Mutta se mitä me teemme, niin on, me tuomme nyt kauempaa sitä porukkaa, ja niitä tuolla äh, käydään hakemassa, äh, ja tuodaan suoraan työpaikoille. Mä keskustelin juuri tänään sattumoisin, yhden yrityksen kanssa, joka, joka tuo tänne porukkaa, siis hakee paljon. Ja työllisyysasteet 100 prosenttia, koska tuodaan suoraan työpaikalle. Mm. Niin just. Ja tämä on enemmän suomalainen malli. Tämä on nyt se malli, joka on kasvanut. Joo. Ja sitä vauhditti tämä työvoimapula, joka tuli tässä covid-aaltojen myötä. Kysymysmerkki tulee, että kun annet on nyt vähän helpottamassa, se akuutti työvoimapula on helpottamassa myös, että säilyykö se vihreätä noin voimakkaana. Toistaiseksi se on säilynyt. Ja sitten tietenkin tulee hallituksen ää, tota, rajoitukset, että mikä vaikutus, mitkä, mitkä, niistä menee la laiksi asteen, mikä vaikutus siellä on. Mm. Just. Okei, jos puhutaan vähän seurauksista. Nyt hypoteettinen tilanne. Kuvitellaan, että syntyvyys pysyy vaikka samanlaisena kuin se nyt on pysynyt, vaikka mm. me keskusteltiin siitä, että ei ole mitään syytä uskoa, että se välttämättä pysyy tällä tasolla. Se voi heilahtaa suuntaan tai toiseen lähivuosina, mutta sanon, että se tuskin, jos pitäisi lyödä vetoa, niin se tuskin nousee mihinkään kahteen kolmeen Nosta noin vaan, eikö vaan? Kakkonen on ihan erittäin epäuskottava. Joo, ei sitä niin tule tapahtumaan. Ei tule tapahtumaan, ei me, ei me palauduta se olisi ihme, että me palauduttaisiin sellaiseen yhteiskuntaan, jossa ajattelisiin muksuja tekemään 20-25-vuotiaana. Niin. että niin kuin suomala, etniset suomalaiset, kantasuomalaiset, tai no, sanotaan nyt kaikki, mutta esimerkkinä vaan silleen, että niin kuin jos Suomen kanssa etninen kansa lisääntyisi, mm. niin sitä tilannetta ei tulla näkemään öö, nyt lähitulevaisuudessa. Ei semmoista vaihtoehtoa, että täällä nyt täällä Suomessa asuvat Joo. ja sinne voi olla etniset, mutta sinne voi olla myös itse jotka muuttanutkin, koska maahanmuuttajilla syntyvyys nopeasti integroituu tyypillisesti niin. siihen, mitä siellä yhteiskunnassa muuten on. Joo, niin mä olisi pitänyt sanoa myös. Mutta, tuota, tää, mutta, on... se, mutta semmoinen, semmoinen skenaario, että me palauduttaisiin tässä lähitulevaisuudessa semmoiseen yhtiön, että syntyvyyden kautta maahanmuutto, syntyvyys nousisi niin paljon, että se väestö kasvasi syntyvyyden kautta, niin se on epäuskottava. Joo. Niin jos me siihen päälle nyt laitettaisiin rajat kiinni kokonaan, siis nolla mm. niin miltä, mikä, minkälainen miltä näyttäisi Suomen tulevaisuus? Sun no mielestä? meillä on nyt jo lähtenyt tuota, työikäisten määrä laskeminen ja sinähän tapahtui iso muutos, koska äh, silloin kun äh, suurit menivät eläkkeelle, he ovat jo äh, tota, olleet eläkkeellä, ja sitten jonkun ajan päästä lähtisi absoluuttisesti väestö alenemaan. Ja käytännössä me kasvamme vähemmän. Ja työikäiset on siinä ratkaiseva. Sitten tulee hyvinvointivaltiossa monella tapaa kysymys, mikä on ei-työikäistä ei ja työikäisten välimaisto. Nuorien määrähän tipahtaa voimakkaasti tällä hetkellä, tuota, mutta sitten eläkeläisten, eläkeessä olevien määrä taas kasvaa voimakkaasti. Ja se lopputulema on, että ne, jotka on duunissa, niiden suhde, suhteessa koko väestön pienenee. Hmm. Ja mitä se, mitä se tarkoittaa? Tämä on nyt se, onko demography is destiny, onko, pitääkö se paikkansa? Mitä se tarkoittaa maalle? No se Tiedetäänkö me siitä mitään? No Tiedetään, siellä on niin erilaisia, siellä on taloudellisia vaikutuksia. Nyt joka, joka euro, jota me otetaan valtion velkaa ja tulkista verkkaa, niin sitä tulee maksamaan pieni porukka. Me voidaan siirtää kulutusta sieltä tulevaisuudesta tähän päivään, mutta joka kerta kun sä te, teit Tuota, lisälupauksen, lisäeuro lähtee, niin sä sanoit sitten kuitenkin välillisesti sille nuoremmille polville, että te ette tule tätä samalla tavalla saamaan. Itse asiassa sama päivän. Mm. Sä voit sitä ikään kuin sukupolvien välillä siirtää, mutta sulla ei ole semmoista kasvua, joka hoitaisi sen velan pois. Mm. Tilanne oli toinen 60-70 äh, äh, tota, äh, lukulla. Sitten siinä liittyy eläkejärjestelmä, jossa taas sitten tämä asia on niin se ydinosaamista, että pitää etäällä sukupolviena. Niin. Sitten siihen tulee ihan semmoisia niin konkreettisia juttuja. Ja se konkreettisin asia on tuota, suurten ikäluokkien viimeiset vuodet. Ja, ja, ja me tiedetään se, että suuret ikäluokat ei ole enää suuria, suurin ikäluokka. Itse asiassa 30-34-vuotiaat on suuri ikäluokka täällä kun elossa ja täällä Suomessa. Mutta ne on ennen suuria suhteessa edeltäviin sukupolviin. Ja me tiedetään, että tämmöisen ympärivuorokautisen hoivan kysyntä todennäköisesti kasvaa noin 30 prosenttia tuossa viiden ja seitsemän vuoden päästä. Joo, kuulostaa aika hurjalta numerolta. Se on luku. Me ihmisenä niin me kulutamme eniten silloin elämämme loppuvaiheessa. Olen näistä enemmän kuin työikäisenä. Ja se tulee nyt yksinkertaisesti siitä, että me tarvitsemme sitä ympärivuorokautista hoivaa. Hmm. Muistisairauksien osuus on noussut dominoivaksi. Tyypillinen hoivakodin asia on muistisairas 24-vuotias nainen, nainen elää pidemmäksi. Ja nyt me tiedetään, että milloin ne suuret ikäluokat on siinä jäessä, lähestyvät sitä ikää. Ja se on 30 isompi porukka kuin ne edeltävät ikäluokat. Eli, eli ympärivuorokautinen hoiva tulee tarvitsee niin noin 30 enemmän tekijöitä. Ja, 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 se on niin kuin mielenkiintoinen kysyä, koska se, se suurin työllistettävä ammattikunta on lähihoitajat. Mm. Ja, ja, jos sulla on lähihoitajista nyt pulaa, mm niin sun pitää syytä ajatella, että sä tarvitset niin 30 prosenttia enemmän kohta. Yksi juttu kastosta, tuosta. Ihmiset luulee, että hoitajapula on jotenkin poikkeuksellisen suomalainen ongelma. Sehän on ongelma kaikissa Pohjoismaissa eikö vaan. Joo, se on hyvin yleinen tämä kysymys. Ja, niin. se, ja se on jotenkin tämä myös sitten COVID se tämän työmarkkinan. Ja, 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 ja työmarkkinat monessa paikassa myös ylikumetuneet sen mm. takia. Ihmiset luulee siis, että Ruotsissa esimerkiksi liittää yllin hoitaja, koska siellä maksaa niin paljon palkkaa, mutta eihän se niin ole. Sielläkin on hoitaja. – Siellä on hoitopäivä ja vai että tuossa kävi, kävi tuttava, oli juuri tu, tuota, Tukolmassa tuossa pari päivää sitten ja vähän, vähän harmitteli, kun junavuoro oli peruttu työvoimapuolan takia. <tos> <Ja> <tos> e, ei ollut, ollut henkilökuntaa pyöräyttää sitä junavuoroa. Eli tota, yh, yhteisiä tota, ongelmia siinä on. Hmm. Sitten vielä tuosta velasta. Mikä sun näkemys tästä on? Mähän on nuori, Mähän hmm. tämän... mä oon tavallaan joudun, mä oon vielä nuori, hmm. ton, tota, mä kohta, mä en ole enää muuten vielä virallisesti. <tos> <tos> tota, um, niin se velka. Um, hmm. Mä en oo niin tavannut ketään uskottavaa, nyt uskottavaa taloustieteilijää, joka sanoisi, että tämän niin valtionvelan, että meidän tavoite valtionvelan suhteen pitäisi olla maksaa se jollain tavalla pois. Kykähän on. Se on enemmän sitä, että kyetäänkö me, mak kyetäänkö me ylläpitämään jonkunnäköistä realistista tasoa Joo. ja sillä tavalla siis rahoittamaan valtion toimintaa. Että kyllä se ei ole missään nimessä siis, että me maksetaan tätä velkaa pois missään vaiheessa, mm. mutta onko tämän tota, demografisen muutoksen öö, myötä tulossa realistiseksi ongelmaksi se, että me defaultataan, että me ei enää niin maksamaan meidän velkoja. Ei, ei mä, mä uskon, että se on niin kuin lähitulevaisuuden tai pitkän aikavälin öö, tota ongelma. Mm. Öö, mutta se liikkumavara siinä pienenee tuota, sen asian suhteen. VML taisi olla sellainen laskelma tuolla hallitusneuvottelu, että 13 vuodessa se on noin 100 prosenttia velas, velka per PKT-suhte ilman muita toimenpiteitä. Ei tee mitään toimenpiteitä, jos on noin 100 prosentissa. Tuota, mutta se tarkoittaa vain sitten sitä, että semmoisessa normaalin korkoympäristössä me maksamme sitten valtion budjetista tuota, sen sijaan, että me sosiaali- ja terveysmenoja tai koulutusta, niin meidän pitää ottaa sitä osa korkomenojen maksamiseen. Mm, joka vähän tämä liikkumavaraa sitten. Liikkumavaraan mu muualla. Ja sitten tällä väestörakenteella, niin tuota, ei me tulla sitä säästämällä sitä velkaa lyhentämään, vaan se kysymys on niin kuin ilman vähän yllättävää voimakasta kasvua, joka voi olla väestöstä tai tuottavuudesta, mutta ne, jotka ei ole niin kuin, jota me ei pysty nyt tässä sanomaan, että ne on varmasti tulossa, niin se tarkoittaa sitä, että se tänä päivänä otettu velka, niin se todennäköisesti tulee niin tietyllä tavalla pysyvä. Hmm. Niin just se jää sinne niin seuraaville sukupolville se korkokoikka jää mm. maksettavaksi. Ja se ei siis, mä sanon, että se on hyvä asia, mutta kai ehkä hyvä ymmärtää, että se ei ole sama asia kuin henkilökohtainen velka. Mun ei, ei, pitää ei, ei. munhan pitää, A... maksaa mun velat toiselle ihmiselle, mutta valtion velka on täysin erilainen asia. Kyllä, kyllä mä ajattelen näin. Silloin se, joka antaa meille valtiolle meille velkaa, niin ajattelet, että se valtio on vielä olemassa sata vuoden päästäkin. Mm. Kun sä otat velkaa, niin kukaan ei ajattele, että sä oot sata vuoden päästä sitä maksamassa työikäisenä. Niin. Et siinä on se niin horisontti äh, tota, ikä. Mutta on sillä valtion velallakin niin rajansa. Kyllä. Ja musta se ehkä se tylsin raja tässä hetkellä oli, kun nyt otettiin aika paljon velkaa viimeisen neljän vuoden aikana, niin todennäköisesti se niin jäi pysyvästi sinne pyörimään. Joo. Ja se rajoittaa sitten niitä seuraavien sukupolvien asioita. Me siirrämme niitä seuraavien sukupolvien kulutuksesta itsellemme sitä nyt, tai sitä me tehtiin. Hmm. No nyt seuraava hallitus yrittää te tehdä nyt vähän erilaisia asioita, mutta ei se tule ole. Ei, niin siis toi on se kysymys, eikö vaan. Mitä tapahtuu, jos demografia määrittää niin paljon siitä, että mitä kansakunta voi tehdä tai maa voi tehdä, tai kuinka paljon talous voi kasvaa ja mm. kuinka paljon riskejä voidaan ottaa, niin mitä tämä, että jos pitäisi niinku oikeasti nyt spekuloida tämä tulevaisuuden Suomi mm. pöydällä, niin miltä se näyttää? Nyt, tota, elämä jatkuu. Valtiovelkkaa to, Valtion velkaa ei laiteta maksukyvyttömyyden asioihin, mutta meillä tulee semmoinen hi, todennäköisesti semmoinen aika hidas prosessi, jossa me pohdiskelemme, että mitä kaikkea valtio voi hoitaa ja mitä kaikkea hoitaa yksilö. Vähän niin kuin tämä Bengt Holströmen ulostulo. Me todennäköisesti joudumme määrittelemään valtion ja yksilön välistä suhdetta ja siinä sivussa perhevälistä suhdetta. Vähän uudella tavalla, eli valtio joutuu de facto vetäytymään sen takia, että se ei pysty, sieltä loppuun ne taloudelliset resurssit. Ja, mutta se prosessi saattaa olla niin kivuliassa. Hmm. Mä näen nyt esimerkki, tai mun lempi esimerkki, on tämä, että kun mä näytin sitä tuota, lähihoitajatarvetta tuota, äh, ympärikohtaisen ympärivuorokautisen hoivan tarvetta, kun suuret ikäluokat tuota, tulevat sinne ikään aika nopeasti. Mitä sitten tapahtuu? Miten me sopeutetaan, jos valtio epäonnistuu sen asian hoitamisessa? Mikä on, mitkä on ne sopeutumismekanismit? Mun oma analyysi tulee siihen, että silloin me määritellään uudestaan, että mikä, mitä me oletamme valtion hoitavan. Ja mitä me odotamme perheiden, yksilöiden hoitajan, lastenhoitajan hoidat hoitavan. Näitä ikään kuin rajapintoja te tuota, tehdään, mm. joudutaan väki tekemään. Ja se voi olla vähän niin kuin väkivaltaistakin tuota, no, määrittelyä. No mä otan tässä esimerkissä, jos kävisi niin, että me vetäydyttäisikin tästä poismaisen hyvinvointivaltion lupauksesta, että lapsen ja vanhustenhoito kuuluu valtiolle tai julkiselle sektorille. Vetäydytäänkin niistä tuota, asioista, jo, niin tuota, Siinä on monta kivuliasta hmm. niinku asiaa, jos me ei, ole va va me ei ole varustauduttu siihen. Ja sitten esimerkiksi, eihän kaikkea voisi esimerkiksi lasten varaan laittaa. Kaikilla ei ole lapsia. Mikä joustaa siinä tapauksessa? Niin. Niinpä, kyllä. Nykyään on tämmöisiä siis. Yksi esimerkki, GUBBE, tämä firma, jossa tota, paljon pienemmällä kynnyksellä voidaan järjestää vanhusten Siis tämmöistä, että järketään joku opiskelija, ikään kuin, ehkä mitä mutta mm. niin kuin kaveriksi jollekin Jotta... Tätä... vanhukselle. Niin tämmöiset ratkaisut on ainakin, mä en tiedä kuinka skaalautuvia nämä on. No, se on, sitä... on hyvä esimerkki, että mä itse olen sillä tavalla, että kodinhoitoon. Mm. Ja mä näenkin merkkejä, että sieltä alkaa niinku tulla markkinaatteisia. Ruoka tuodaan kotiin, joku käy siivoamassa, joku voi käydä tuota, noin, ää, katsomassa lääkityksen annot. Osa niistä voidaan ostaa kaupallisena palveluna. Ja tätähän jo tapahtuu. Se haastavin paikka on se ympärivuorokautinen hoiva. Ympärikautisen hoivan hinta on meidän medianipalkkaa selvästi korkeampi. Mm. Eli tuota, se on niin kallista ja resurssivuorosta, että sen niin kuin hoitaminen yksityisillä markkinoilla niin se on vaikeaa. Ja, ja, ja sen niin kuin, nyt vaikka pidelle, pitkälle edennyt tuota, muistisairaus, niin puolison voimavarat ehtyy, yhden yksilön, yhden lapsen voimavarat ehtyvät. Eli sieltä tulee jotakin kovia rajoitteita sitten vastaan. Mutta pitäisi sitten muistaa, että me olemme näissä asioissa kuitenkin, kun mitenkin puhutaan näistä ongelmakeskeisistä, näistä asioista, niin tota, kun katsoo sitten historiaa, että kuinka tyhjää ne tota, historiassa ne ratkaisut on, niin me kuitenkin elintason nostessa, niin me puhutaan, hoivakodit on pa parempi asia kuin olla terveyskeskuksessa. Mä muistan historiasta, kun ennen vanhaan se vastuu oli efektiivisesti ensisijaisesti lapsilla. Hmm. Se oli se vanha asia. Oltiin tehty myös niin, että kunnan kodit oli niin karmeita paikkoja, että pidettiin peloten Tuota... Ää, kynnystä joutua sinne niin kovana, että tehtiin kaikkea, ettei jouduta sinne ikään kuin julkisen sektorin hoitaa. Tai sitten anekdootti, Kuusamossa oli mun mm. mielestä karmea esimerkki, kun oli tuota, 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 lapsilla oli niin velvollisuus ottaa vanhempansa ja oli sitten tuota, yksi poika, joka ei äitensä halunnut oikein hoitaa, niin se sai tuota, sitten määräykset että sä hoidata. No se, mitä hän teki, niin hän telisi äitinsä tuota, noin taloon ja nakkasi sinne oli vähänlaisesti ruokaa ja ei kiinni. Puh. Eli Jao. tavallaan niin kuin pitkässä historiassa niin me kuitenkin nyt niin kuin, ö, olemme vanhustenhoidon parissa, jossa kuitenkin sit, niin kun elintason nousussa, niin meillä on aika paljon niin kuin, kuitenkin pitkässä juoksussa paljon hyvää, vaikka me tässä vähän pohditaan, että miten tämä hoidetaan. Niin just. Ja kuinka niin kuin todellinen semmoinen taloudellinen Efekti voi olla, että jos mitä vähemmän ihmisiä meillä on, niin meillä on nyt jo näköistä tavaraa täällä, no. niin sitten meille jää ikään kuin enemmän. Toki se innovaatiopotentiaali varmaan laskee, koska vaikka kaikki ei usko tähän, että, että erikoiset erityiset yksilöt saavuttaa, asia, saavuttaa asioita, niin varmasti se jollain tavalla on kuitenkin totta. Ja mitä vähemmän meillä on ihmisiä, niin sitä vähemmän meillä on varmaan myös poikkeuksellisia yksilöitä. Ö, niin tota, ö, toki innovaatiopotentiaali ja tuottavuuspotentiaali laskee, mutta täällä on jo aika paljon juttuja. Täällä on, se voisi olla niin, että, että, että me niin kuin voimme hyvin, vaikka me kasvakkaan. Niin. Semmoinenkin vaihtoehto on olema. Se, mihin minä uskon, niin, ja tämä liittyy tähän innovaatioon niin kuin makrotasolla. Minä ja joku muukin on etsinyt tota, noin semmoista niin kuin esimerkkiä maasta, jolla tämä väestön – Tota, pieneneminen olisi ikään kuin kuitattu innovaatioilla ja tuottavuudella. Joo. Ei oikein löydy. Ja mä itse ajattelen näin, että siinä on joku semmoinen kyky ja haluus niin kuin innovoida. Me vanheneva väestö ei ota riskejä, eikä ehkä ole se niin notkein. Hmm. Se voi olla paljon muuta hyviä asioita, mutta sitä se ei ole. Ja se jollain tavalla psyykkisesti syö sitä nuorten liikkumavaraa vai olemassa Jussi Joo, tai jollain tavalla me ei olla riskinottajia yhteiskuntana. Että kyllä se tavallaan kasvava talous, kasvava terveys kasvava väestö, niin se menee nyt yhteen kanssa, että sitten on ja silloin tehdä, investoida, uskotaan tehdä asioita yhteiskuntana. Ja sitten kun se menetetään, niin me vähän Mennään semmoisen toisen siis, siis Jos mä nyt lähden siitä, mitä mä sanoin. Ei, ei oikein löytynyt semmoista maata, että me voitaisiin sanoa niin kasvun kannalta, että okei, nyt kasvetaan. Väestö kasvaa enemmän, mutta ollaan vähän tuottavampia. Kuitataan se virastuminen sillä, että tehdään niin kuin saada aikaa enemmän ja ollaan tuottavampia niin kuin yhteiskuntana. Sellaisia esimerkkejä ei oikein ole. Se voi olla säilyttävä, se voi olla vaura se yhteiskunta, mutta se ei että se olisi sitten niinku niin kuin kasvava, niitä on ollut vaikea löytäntä esimerkki. Hmm. Sun pitää varmaan kohta mennä kello on kymmentä vaille. Joo. Joo, okei. Okay. Me voidaan laittaa tää pakettiin, mutta tota, mm, jos me... Okei, okay. no me ollaan vähän puhuttu tästä jo, mutta jos ihan nyt väännetään rautalangasta. Hmm. Miltä Suomi näyttää vuonna 2050 tai 2100 sun jos sä saat niinku nyt taas ihan vapaasti spekuloida? 2050 todennäköisesti me ollaan vaurampia. Me eletään pidempään. Länsimainen lääketiedetuottavuus tuottavuus on tota, kasvanut. Me pikkusen enemmän muistutte, että muistutamme niin kuin katukuvassa tuota, muita teollisuusmaita, keskimääräistä teollisuusmaita. Me ei olla ihan niin homogeeninen ryhmä. Meillä on tullut tuota porukkaa todennäköisesti kohtalaisen kaukaakin tänne tekemään tuota meidän kanssa ää, duunia. Ja me ollaan jonkun verran keskimääräistä vanhempia. Yes ja sitten 2100, se on ehkä vähän liian pitkä aika ikkunat. 2100 on tuota, niin pitkä aika, että sinne voi niinku projisoida tuota, kaiken näköistä. Yksi asia on varmaan, mä en ole kattomassa sitä. Niin, joo, kyllä, kyllä. Tähän siihen väliin että jopa että, että vähän muutama kerta jopa, tai vaikka mitä. Siis, mehän me, eihän me voida tietää mitä. 2010 on juuri, juuri näin, että tuota, e geopolitiikka, poliittiset järjestelmät, mm. pitkäaikavälin kasvut. Tuota. Mutta ehkä nyt kuitenkin parempi olla optimistinen. Kyllä. Että, että tuota, jos elintason nousu kasvaa, niin me tehdään viksummin hommia, me voidaan paremmin, tuota, me vaadimme elämämme sitten taas enemmän. Todennäköisesti 2010 me ihmetellään nuoria, jotka vaatii Paljon enemmän niin kuin erilaisia asioita, asioita, joita me ei niin kuin tässä osata usein kuvitellakaan. Ja sitten ne asiat, jotka tulee tärkeiksi, niin ne pääsee aina välillä yllä. Olisiko me arvioitu 30 vuotta sitten, että mulle tärkeä homma on tuo Pirskutin kännykkä, jota mä selataan koko ajan ja tiedostetaan niin. pikku tuota ru, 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 ruudulla. Että se olisi jotenkin niin meidän ollut tärkeä juttu. Mutta niin, sitä vaan tuli. Niin. Joo, kyllä. Kiitos. Me oltaisiin voitu jatkaa tämä toinen Risto, mutta sun pitää mennä ja se on ymmärrettävää. Hyvä. Tämä oli kova paketti, tiivis. Lukakaa tämä kirja, puuttuvat puoli miljoonaa vai ristonmurto, väestökatu ja Suomen talouden tulevaisuus. Erittäin jännä. Me ei siis todellakaan puuttu kaikesta siitä, mistä se kirjoitit tämän kirjaan. kannattaa lukea. Alright, kiitos. Ja kiitos kaikille katselijoille ja kuuntelijoille. Muistakaa tilata, muistakaa kommentoida, muistakaa arvostella. Että te tiedätte. Moi.